kanssa musiikin tuottamisesta. Lähtöajatus on se, että koska mä en ikinä pysty tuottaa samaa laatua, mitä ne musiikin tuottajat siinä on, koska mä lähden siitä kilpailen hinnalla. Okei. Kerros lisää tästä, missä se tiesi. No niin, se on se yksinkertainen. Tarvittavat ihmiset on kitaran, jossa on efektiä, mutta kitaran sitarin ääneksi. Taustat sinne, että jäähdytyslaitteita pystyy tuottamaan kaikki ilman mitään investointia takana sitä, että koska se on kovin, niin se sitten pääomakustannuksia. Ja se on kustannusopimuksen heti, jos me tein sitä arvostuksena, niin mä en usko, että mä oon pystynyt. Thank you.
tai mulla näkö oikeus ilmoitusoikeus siitä samasta tiedosta sen jälkeen. Jos periaatteessa kuulunut Kaisa nimi. This is on condition. But this seat is okay.
charged? Sorry? How do you get charged? Mobile? With you? My mobile, recharging, you mean to say? That's a LTE phone, that's a university phone. No, okay.